järjestelmä Suomessa. Tuossa on parinen Suomessa. Jorma Ollila, Shell jarruttaa jatkuvasti ympäri maailmaa ilmastonmuutoksen vastaisia toimia. Ja on muun muassa Yhdysvalloissa yksi suurimmista lobbaajista. Uskotteko ilmastonmuutokseen? Ehdottomasti. No. Shell on käyttänyt noin 5 miljardia dollaria arktisten alueiden poraushankkeeseen. Ja tähän poraamiseen liittyy suuria ympäristöriskejä. Niin onko ympäristön kustannuksella hyväksyttävä ottaa suuria liiketaloudellisia voittoja tai tavoitella suuria liiketaloudellisia voittoja? Jonkun verran on pakko ottaa riskejä, jotta saadaan yhteiskunnalle ja ihmiskunnalle se energia, minkä se tarvitsee, jotta voidaan luoda kasvua ja torjua köyhyyttä. Näitä on nähty. Nyt mun täytyy mennä kokoukseen. Eli kasvua voidaan luoda tulevien sukupolvien kustannuksella. Ajatteko keskeyttää, tai koko Shell keskeyttää arktisten alueiden poraamishankkeen? Good morning. I'm Ramon Dolgov from Russia. How can Shell do to the safety of the Arctic? Do you realize that Shell is helping Gazprom to destroy the Arctic? To destroy the pristine Arctic area, the habitat of millions of Arctic indigenous people. Mr. Liller, do you feel the responsibility for the future of the Arctic? Toimistosta viestinnästä voi sopia. Joo, kyllä. Sieltä on ihan normaali. Se on se normaali käytäntö. Kyllä, kieltäytyy, mutta nyt tässä on mahdollisuus. Hei, tässä on meidän kysymys, mistä kun te ette saa antaa haastattelua näistä aineista. Olkaa hyvä. Niin, Shellin, tuonneva johtaa tähän. Tässä olkaa hyvä. Te käytätte suurta valtaa Suomessa ja olisi hyvä, jos tutustuisitte näihin kysymyksiin, jos tuotaisiin keskustelua. Havainnoija näissä asioissa Suomessa. Shell voitti Suomen pahimman ja maailman pahimman yhtiön tittelin tänä keväänä. Miten kommentoit? Siihen toimiva johto kommentoi. Olette profiloitunut ympäristökysymyksissä ja kannatatte puhdasta luontoa. Etteikö te näe ristiriitaa näissä kysymyksissä? En näe. Mä oon tehnyt aivan rajusti hommia näiden eteen, ja niin kuin Shellkin. Mutta Shell keskeytti tuulivoimahankkeessa vuonna 2009. Mitä tämä istuu yhteen näiden asioiden kanssa, mistä äsken puhuitte? Tuleeko Shell keskeyttämään poraamishankkeet kokonaan arktisella alueella? Miten kommentoitte?